Kato. Monet sun juna tuli. Sä oot myöhässä. Anteeks. Se palaveri venähti. Ala laittaa päällis. Mä haluun myöhästyä. Siellä varmaan odotetaan jo. Joo. Mä vaan vieläkään tajua, et miksi me ei voida olla sun porukoilla yötä. Me puhuttiin tästä jo. Ei sinne mahdu. Sun äiti kyllä sanoi, että oltais mahuttu. Sitten ei olisi ollut tällainen kiire. No aletaanko lähteä sinne? Ihan sama miltä sä näytät. Toi on ihan ok. Mikä sulla on? Sä ikinä käyttäydyt tolleen. En mä tiedä. Jotenkin toi duunia matka painaa päälle. Mä saan oikein nukuttua viimein. Mä en vaan tajua, miksi meidän piti sopia joku tapaaminen tähän, kun meillä on muutenkin niin vähän aikaa. Mulla on oltu yhdessä nyt melkein 3 vuotta ja sä et ole kertaakaan ehdottanut, että nähtäis niitä. Joka kerta kun mä kysyn siitä, niin ei ole aikaa tai ne on liian pitkällä. Nyt mulla on kerrankin asiakkaat täällä päin, niin mietin... No niin, okei, unoha. Voidaanko nyt lähteä vaan? Miksi tää on niin iso juttu? Häpeäksä niin paljon näyttää mua niillä vai mikä tässä on? Ei mitään tollasta. Siis unohda kaikki mitä mä sanoin. Lähetään. Mä soitan taksiin. Hei. Käykää peremmälle. Hei. Tosi kiva tavata viimein. Tuotiin tuliaiseksi paketti kahvia. No, kiitos. Kuka siellä? Poikas Hannu ja sen tyttöystävä. Olette myöhässä. Käykää pöytään. Mä laitan ruoan vielä vähän lämpiämään. Pahoittelen tätä sotkua. Tosi siistiä täällä on. Mä oon siis Johanna. En tiedä, paljonko Hannu on musta kertonut. Mukava tavata, Johanna. Ei se kyllä paljon mitään ole kertonut. No siis, haluatko Johanna kertoa äitille vaikka jotain sun työpaikasta?
Joo, no mä oon viestintäkonsultti. Valmistuin Tampereen yliopistosta 4 vuotta sitten ja nyt mä oon ollut samassa firmassa viimeiset 2 vuotta töissä. Hienoa. Ruoka taitaa olla valmista. Olisi kiva kuulla vähän Hannun lapsuudesta, kun se ei oikein ole puhunut siitä paljon, että millainen se oli pienenä. Hannu oli nuorena melko rauhallinen. Oliko sillä paljon tyttöystäviä? Hannu tykkäsi olla yksikseen. Ei se sinua ennen paljon ketään tänne tuonut. Te haluaisitte varmaan kuulla, että mitä Hannu on tehnyt viime aikoina, kun se ei ole käynyt kotona niin pitkään aikaa. Mitäs Hannu sulle kuuluu? Joo, no siis ihan hyvä. Mä oon nyt ollut siinä samassa vakuutusyhtiössä kohta 4 vuotta analyytikkona. Ja hommat on mennyt ihan hyvin. Mä sain nimittäin hetki sitten pienen palkankorotuksenkin. Ja yksityisyrittäjänä olisit itses herra. Yrittäjänä? Mä tarkoitatko se sun juoksupoikana? Eikä mua oikein mitkään putket kiinnosta. Saanko mä sitä leipää? Jumalautta! Kato mitä sä teet! Etkö saa mitään tehdä oikein? Anna nyt olla jo mikään iso juttu. Tää on ihan mun talo. Ja täällä eletään mun sääntöjen mukaan. Äiti, anteeksi. Mä voin oikeastaan katsoa tollasta. Kai sä tajut, ettei saa kohdella sua noin. Ei sun musta tarvitse välittää. Mä haluaisin vaatia aina menin. Äiti. Pitäisikö sun pyytää anteeksi? Voitais jatkaa vähän rauhallisemmin. Älä nyt sinä aloita. Täällä mun talossa on tietyt säännöt. Eikö Hannu ole kertonut? Mitä sulla on? Mikä mulla on? Kun sä Hannu osaa pitää mitään kuria. Teikäläisille ole minkäänlaisia käytöstapoja. Nyt riitti! Sä et puhu Johannalle noin! Jos sä ei kelpaa, niin saat lähteä. Menkää vaan, perkele!
kaikkien näiden vuosien jälkeen? Mä luulin, tai edes toivoin, että mä olis kestänyt tota, mutta mikään ei ole muuttunut. Aina tätä samaa. Ei se ole sun vika. Et sä ymmärrä. Jos niin monta vuotta mä kestin tätä paskaa. Aina kun mä toin jonkun himaa, niin sama homma. Loput kukaan ei enää sanonut nähdä mua tai puhua mulle. Sitten mä en ihan yksin. Tää ei oo sama. Mä en oo lähes mihinkään. Nytkin viimeiset 10 vuotta koko mun elämää. Äiti joutuu kestää sitä yksin. Mä vaan haluaisin auttaa äiti jotenkin. Sano sille, että parempaa. Musta aina mihinkin. Olisit kertonut mulle ja puhunut tosta. Ei, kyllä mä ymmärrän, meidän ei tarvi tulla tänne enää koskaan. Ei olisi tarvinnut nytkään, mutta sun pitää puhua noista sun jutuista. Mä oon niinku ne aiemmat tyypit. Taksi tuli. Mä taas menee.